Joo, eli pelataan tämmöstä Jeff Grammondin Stunt Car Raceria. Alkuvalikko, tästä saa liigan. Multiplayer ja computer linkki. Eli tässä voi pelata tota sarjaportin välityksellä. En nyt osaa sanoa mikä multiplayerin kun mikä näissä on ero. Katsotaas mitä tässä tapahtuu. Siinä on taulukkoa. Varmaan siinä vuorotellen pelataan. Ja se computerlinkki on sitten se sarja. Nollamodemikaapeli linkkaus. Ja taas nyt harjoittelu. Yleensä mä vetäisin tästä tän rollercoasterin. Tästä näkee tän radan. Sitten voi vähän käännellä. Niin. No niin. Lähtee. Sitten tossa nappia kun painaa, niin tulee tommonen boosti. Ja niitä ei ole loputtomasti, että tuossa on tuommoinen B75 tällä hetkellä, että sen verran kestää. Tää ei kannata nappia koko ajan pitää pois, varsinkaan näissä hypyissä, mitä ei hyötyy. Niin. Tää on semmonen peli, mitä mä oon 64 pelannut aika paljon enemmän. Että kun siihen aikaan ei ollut vielä Amigaa itsellä, niin tuli sit pelattu sitä 64-versiota. Sekin on ihan hyvä. Tässä on tietysti... Tää on tietysti värikkäämpi ja... silleen, mutta... aivan kelvollinen se 6-osversio. No mut oho. Mutkiin ei kannata hypätä tolleen. Hirveesti. Aha. Tossa ylhäällä on tommonen särö, mikä näyttää, että kuinka paljon on tullut damagea. Ja sitä tulee sitten, jos tippuu radalta tai jos vetää noihin mutkiin hirveellä vauhdilla. Ja tossa oikealla on tommonen reikä. Ja siihen kun se osuu, niin sitten menee hajalle koko auto. Sitten siinä on, oho, mukavasti kipinöi kun vetää tuohon reunaan. Oho. Sitten on toi nopeusmittari ja ajan lasku tässä. Noho. No niin. Näytetään vähän kun tiputaan tän pylypilvien saattelemana. Sitten aina tää kettikin juttu nostaa tonne ylös. Otetaas nyt tota vastusta vastaan. Ja tää alkaa tosta nelosdivisioonan radoista, että näissä ei oo mitään
hirveitä hyppyjä. Ja tää on sit siis yksi yhtä vastaan racingia. Ja lähtö tosiaan siinä, kun se tiputtaa, ettei oo mitään lähtö vaan. Siinä on toi vastus. Tommonen polygooni palikka. Ja peilejä tässä ei oo, että pitää olla vähän tarkkana, ettei törmää sitten. Aha. Tuli vähän. No niin. Ja sit tässä ei välttämättä kannata ihan täysin aina mennä noin hyppyihin. Siitä tulee vaan. Oho. Röyhtäilyttää. Sitten tulee vaan damagea. Jep. Eli olikohan tässä kaksi kiekkaa, mitä pitää vetää. Sitten tuossa vasemmalla näkyy, kuinka kaukana se vastus on. Että nyt siinä on miinusta 700. En tiedä, onko ne metrejä vai mitä fiittejä. Jotain mysteeriyksikköä. Nää ekat raudat ei tosiaan oo mitään hirveen vaikeita. Jaha, se on vissiin kolme kiekkaa, mikä pitää vetää. Jep, eli no joo, mutta alkaa mennä vähän hajoittaa. Tässä ei nyt ihan välttämättä nyt kannata vetää täysin. Oho, nyt tuli aika napakka. Ja mun boostit loppukin justiinsa. En ollutkaan vetää hirveitä vauhtia. Niitä tietysti kannattaa säästää noihin joihinkin hyppyihin. Niin, sieltä tulee maaviiva. Race One. Ja tämähän pyörii ihan mallikkaasti tää Amigalla. Perus Amigallakin. Race Two. Eihän nyt vaan tullut sama kenttä toisen kertaan. Tästä ihan reilu resetti nyt. Tai eski. Ei tässä nyt tarvii resettiä painaa. Joo, ei vetästä nyt se resetti ihan siihen. On jonkun toinen radan. Siinä on vielä tuo latausruutu. Siinä on tasan kaksi ihmistä tehnyt tänne. Ainakin näiden tekstien mukaan. Grammandi formulamies. Tämä on sinne päin. Ja... No niin. Tästä voisi vielä katsoa vähän näitä hahmoja, että siinä on niinku kaksi tyyppiä jokaisessa
divisioonassa. Ihan mielenkiintoista porukka. Tämä on taas praktisen. Tämä taas eski. Ei pääsekään takaisin. No joo. Tämä on joku huikea täällä. Ski jump on aika veikeä. Eli. Siinä on tommonen mäkihyppy. Hyppyri tossa. Siinä pitää olla tarkka sen alastuvan kanssa, ettei tuli enää hitaasti. Katso taas. Ja se muistaakseni sen nolla modemi kaapelilinkki toimii myös Atari ja ST:n välillä. Mutta en ole ihan varma siitä. Ainakin jossain Falconin lentosimulaattorissa on semmoinen linkki, että voi linkata jopa eri merkkisten koneiden. No niin, nyt tulee se. Ski jumpi. Tosuu vähän alas tuonnekin. No niin. Näin. Niitä pientä tommonkin. Pikkasen pitäis ajaa kovempaa sinne. No. No niin, nyt mennä vähän yli. Ei mennytkään. Kuvellaan vielä kerran sitä hyppyä. Nyt osuttiin tohon mäkeen. Kuttaa sekä nyt. No niin. Nyt yritetään melkein 200 sutasien mäkeä. Nää niin. No niin kyllä. Särki laitakohta. Vetäis tää vähän efektiin, onks vähän kitinät. Otetaan suoraan. Tässä voi vähän kikkailla tässä reunalla. Kokeillaan vähän kerran sitä hyppyä, jos selvitään sinne asti, kun nyt alkaa näyttää vähän pahalta. Nyt kyllä menee yli 200 salesta. No niin, joo, nyt tosu. Nyt päästään siihen alastuvan mäkeen sopivasti. Näin. Se viimeinen kiekko. Joo. Katsotaan vielä yksi juttu. Replay. Mitähän se meinaa? Ja se vissiin resetoi ton seasonin. Hall of Fame. Justiinsa. Joo, elikkä tämän vois tähän lopettaa. Huikee kokemus tämä. Kannattaa kokeilla. Loppu.